Varmaan sen sytkärin. Mä No, pestun se. Kalevin kanssa. Tässä mä tuun Kaleville ja katsotaan kelpuuttaako se tää kilju. Jossa viinaa. Minne mä oon kävelemässä? Ei tässä näe, tässä sumussa ei näe mitään. Mitä sä sait sä jotakin siltä? Halo? Mitä? Sait sä siltä jotakin? Kyllä, sytkäri. Me silloin hakattiin ne ite. Tuu tänne, niin saa se reppu nyt. No jos tää nyt kelpuuttaa tän kiljun, kun tässä on viinaa. No se just sanoi, että viina rupeaa loppumaan. Sieltä kyllä, me lähdetään sitä heti oikopäätä kauppaan, jos ei kelpuuta. Ja minä sanon sitä. Sinä saat ostaa ne. 4 pakettia sokeria ja 1 paketti hiivaa. Perkeleen Kalevi, näet potki minun mua. Päivä. Tuu hakkee mut venneellä. Joo. Lähdetään silti kauppaan, vaikka se kelpuuttaa sitä. Mä lähetän kauppaan mopolla. No ok, tuu tänne. No tuu tänne. Kelpuutatko? Please kelpuuta. Yes! Kato se antaa. Mä voin ottaa sen selkään se repu, niin saa tämänkin sinne. Alko kädessä tullaan. Väistä! Se on minun paikka. Se on minun paikka. Mitä se nyt jos apua? Mä jätän ne jummiin. Ei tuli tee oven läpi. Okei, saaks mä repun? Kiitos. Sä oot auttanut romujen kantamisessa. No älä nyt lähde karkuun. Miten mä pääsen No ei varmaan. Istumalla. Noin. Tää meni. Kytkin pommilla lähtee. Eikö se meidän pitää lähteä nyt tästä vasemmalle? En mä tiedä kumpi on vasen. No siis toi... No voi hevon. Käänny nyt tonne sähkölinjalle päin. No voi sinne postilaatikolle. Hyvä. Lokkine. Mitä tapahtuu? Muuntu sähkömopo. Otitko sä konnen? Ehkä en. Otapa takaisin. Kato. No älä nyt liiku siinä enää. No voi nyt Ympäristöystävällinen. Ympäristöystävä. Älä liiku. Muija. Mitä sä on laitettua sinne? Pitääkö mun mennäkin johonkin kyykkyyn? Eikö mä heitän tän moottorin kohta jonnekin? Missä se musta aukko? Älä nyt liiku, kun ei tämä moottori halua mennä paikkaan. No haista sinä moottori pitkät. Nyt se meni. Liiku. Ois. Mä yritän pihaisteessa. Ois.
Älä sinne mene. Hei, mutta me lähdetään sinne. Lähdetään nyt sinne hirvipaikalle päin muuten. No ei siitä enempää. Kyllä me ehkä pitää ajaa tosta vaan suoraan jatkoa. Rallimuko. Mehän voitais muuten samalla käydä siellä Pekan luona. Siinä kun me siellä on se... What happening? Perkele. Oi vittu. Älä puhu, kun on saatana tärkeää. Okei. Mä en puhu. Täältä ojasta ei saa kyllä pois, kyllä miten. Ei niin. Ei varmaan ikinä päästä poikkeen täältä. Pakkia kuva. Mennäänkö pakilla ylös? Oikeesti. Jos mä nousen tästä ja yritän vettää sut. Voi nyt. No ei tässä anna. Oota. Jos yrität tulla poikkeen, niin mä voin työntää. Tuppa tähän keulaan kävelemään sitä päin. Ei hevon persee. Oikeesti mä jätän sen tänne hyvästi. Oota nyt, mä menen tähän kyytiin ja mä vähän pakilla. Edetään se saata. Herkees on ihan just tuolla tiellä. Hyvä, äkkiä! Ei lähde minnekään mun hallussa. Mun vuoro ajaa. Miksi tää saa pystyy? Ne istumaan. Ole. Mitä minä poleen perse? Käyntiin eetä. Ja käännä poispäin ojasta. Älä ajaa. Odotaan. Kun tää lähtis käyntiin. Eetä, älä. Tää deetä. Rauhas. Tee niin kuin terkele. Terkele. Ai siis ojaan päin piti ajaa. Liikkuuko tää mopono? Pitäisikö mun ajaa, niin tää liikkuis jotain vauhtia? Ok. Perkele. Ajaa se vaan ihan mielellään. Ota mä tuun kohta kyytiin, niin mä käyn tossa muualla. Kyytiin. No odota, kun tämä pukkaa nyt vähän. Noin. Ajassa niin mä käyn muualla.
ja hellät tunteet. Mä jätän nopea kaupalle, mun pitää mennä syömään. Okay. Täällä on puu keskellä tietä. No voi nyt helevatti. Sä kuolet ihan varmasti. Kuule para mitä me tehdään. No. Kettä ei kiinnosta mikään hirven metsästys. Mä menen, sun reppu jäi tuo. Metästyskännissä. No entäs käännytään tuonne? Hei niin me ehkä pitää kääntyä muuten tuonne nurkkaan. No. Voi vittu. Ei oota. Tulta koneeseen. No voi nyt helevatti. Menee pakille. Ja muuten ei mene. No! Ei vittu, mulla menee kotiin. Heippa!